Se beittaa meidät koko ajan kuolemaan. Kato kun ne jää fiidaamaan sinne. Sieltä niin ensimmäinen hukki. Flash sisään. Onks sulla flashi? Tressi. Minne mä flashaan? Nyt haetaan ne verkele. Onko nyt lähdetään. Haketaan toi. The Hunt. Kato. Joo, nyt mennään. N ajaa sun. N on me hävitään tän pelin. Joka jälkeen. Ei, Markulle penta. Nyt tois. Ei. Mä hiilaan. Markulle penta. Oho. Sieltä yksi Markku rocket. penta. On nätti. Penta. Penta. Nyt mennään hakemaan. Tullukaa! Tosaa ja Penta. tosaa. Men! Täällä on! Ja lop. Men! Perkele! Siinä niin! Pentakill! Woo! Äijä sit stiilis mun penta. Onks se nyt kiva? Spoilataan chatille.